ันon siis track 2. Tempest 3. Siis track 3. Ei vittu, mitä tämän jälkeen. Aha. Mulla kaikilla menee nyt. Laittakaa näitä kultaa. Linkki partiali tähän nyt. Linkki partiali kaikki. Joo no. Meidit kaikki. Käytin 2 poppia tuohon shamaneen äsken. Ei nyt valoja päälle, ei tommosia voi tapahtua enää. Riiteri hengissä. Tämä on pomo. Homma kääntyy. Tulee poppeja sitten näin. Play tempesti 3. Mä poppaan seuraava. Varokaa tornado, siirtäkää sitä bossia. Joo, tän jälkeen. Nostakaa. Buffit niille. Tää on pomo. Jäännä vaan. Pistin kingsi. Jannu ylös. Tankki Jannu alueet. Lei. Kolme, kaksi, yksi, tankki. Ansin strike 2. Hopi törtsää. Laittaa Renaldo. Tuli. Taunta. Play Tempest 3. Jacki. Siirtäkää sitä bossia. Siirrä varmaan. Spreadi kuntoon. Liikuta. 3, 2, 1, taunt. On matkaa pelki. Onko hoppeja? Katsokaa mihin päin mä suuntaan sitä. Tuli tornado. Rangeri tulkaa tänne keltaisen päätyy. Pasko eli seuraava ansiini. Levittäytyy tulee.
Tää on tapaamon kääntyä sama. Imuri. Älkää kuolko. Saatko säkin mua? Mulla saako ei oo säkki nyt. Pistäkö joku? No. Taitoa. Nyt vaan vitusti vihaa, et menis 5% ennen kuin bossi. On siinä. Mene. Hyvä. Spirit Cellit Raidi. Ehkä tos 2 kästä. Keila. Eli käytsi Butler siitä tähän. Tekää hippaa kivettyä. Ja se on. Juokse. Stamperin. Okei. Tuli sokee. Potut ja kaikki siellä. Ressakkaa siellä joku. Ei oo ressiä. Paljon bossilla. 14. Täällä on 1.5 minuutin. Jes, se kuoli. 12.5. Peikku. Janu. Lähtee juokse. Riiso on. Täällä hiilaa. Hipiksi jos ette oottanut vielä. Sitten uudet lustit siellä. Kaikki kultarit mitä löytyy. Lasken sitä uuden. Törmäis mä. Mä on minuutti aika. Hiilaa vaan pitos niin vähän menee. Kaikki se edettä löytyy. Kehittäis tuos damaa. Retri vähän hiilaa. Ne. Mä toimiks? Vähän sä oot Reesa hyvää. No niin, muistakaa käyttää kolikot, jos tarvit. Paska luut. Pissi luut. Älä oot ton värin. Kee vitu niin. Oikee boss. Mikä se on vieto? Vittu. Oliko se nyt Burn Storm Reaver Second ja sitten vaan?